Tämä on yksinkertainen aamuvenyttely, jota on välttämätöntä tehdä jokaiselle ihmiselle jokainen aamu. Yöunien jälkeen tämä on keholle välttämätöntä. Lasin lämmintä vettä juotu, asetutaan seisomaan jalat hartioiden leveydelle. Me emme tarvitse mitään, vain oma keho. Tehdään syvä sisähengitys ja kurtetaan ylös. Ja kolmanteen syvähengityksen kohdalla yhdistetään kädet ristiin ja venytetään selkäranka. Korotetaan hartiat kohti korvia ja kurotetaan pää laella ylöspäin. Ojennetaan kädet eteenpäin, pyöristämme selän, venytämme selän lihakset, vatsa sisään ja viedään kädet selän taakse. Avaamme kehoa rinta eteen, hartiat taakse, jatkamme venytystä ylös koko selkärangalla. Seisomme suorassa, jalat pidetään hartioiden leveydellä ja aloitetaan ylhäältä alas. Pään käännyt ja hartiat samalla tasolla, alhaalla rentoina ja kurotamme leualla kumpaakin suuntaan. Teemme 5 toistoa joka suuntaan, sama kaikissa harjoituksissa. Voitte halutessanne lisätä jopa 10 toistoon. Nyt pyörivät liikkeet yhdeltä olkapäältä toiselle. Piirrämme leualla puoliympyrän, venytämme hartiat yhä alas, pingotamme trapetsilihas, selkäranka on suorassa. Seuraavaksi hartiat, täysi liikerata, kohta suunnanvaihto. Pyörivä liike taaksepäin. Tämä liike on hyväksi olkanivelille, sillä olkanivel on kehon kaikkein loukkaantumisherkin nivel. Siksi ne on ehdottomasti lämmiteltävä. Asetetaan peukalot hartioille 5 toistoa, täysi pyörimisliikerata eteenpäin ja toistamme saman sivujen kautta taaksepäin. Sulavat pyörivät liikkeet. Tämä vie teiltä vain 10 minuuttia. Nyt ojennamme kädet suoriksi ja teemme saman. Teemme heilahduksen, ikään kuin pienen heilahduksen eteenpäin. Teemme 5 toistoa ja 5 toistoa toiseen suuntaan. Nyt ojennamme kädet sivuille, pidetään lantio liikkumattomana. Kiinnittäkää huomiota kämmeniin. Se kämmen, joka on ylhäällä, siihen suuntaan käännymme. Tämä liike on erityisen hyvä rintarangan liikkuvuudelle ja jännityksen vapauttamiseksi. Nyt liikumme vain rintarangalla. Rintakehä eteen ja kallistus taakse. Vapautetaan selän ja rintalihasten jännitystä. Nyt teemme saman myös sivuille. Huomatkaa, lantio pysyy paikoillaan. Venytämme vain selkärankaa koko pituudelta. Tätä pitää tehdä ehdottomasti, koska selkäranka kärsii yleensä kehon väärästä asennosta. Nyt pyöritysliikkeet 5 toistoa. Teemme ikään kuin ympyrän yhteen ja sitten toiseen suuntaan. Tuntekaa rintarangan miellyttävä tuntemus. Nyt venytämme selkää, sivusuuntainen venytys. Yksi käsi venyy diagonaalisesti sivulle päin, toinen alas ja joka kerta nostamme katse ylös ja käden perässä. Aivan kuin katsoisimme kainalon alta. Pidennämme itseämme. Toistan vielä itseäni, voitte tehdä enemmän, ei 5 toistoa, vaan esimerkiksi 10 toistoa. Nyt sama asia, mutta kierrämme vartaloa ja käännämme kättä vastakkaisen suuntaan. Pidämme sitä silmällä ja liikumme sen mukana. Yritämme säilyttämään lantio mahdollisimman suorana niin paljon kuin venyvyys sallii. Annamme mahdollisuuksia, jotta veri pääsee virtaamaan vapaasti. Nyt pyörivä vartalon liike yhteen suuntaan 5 toistoa. Ei kovin iso amplitudi, ei lasketa kovin paljon alas. Näin me samalla pidennämme, teemme isommaksi etäisyys nikamien välissä. Ja yhtä lailla 5 toistoa eri suuntaan. Harrastakaa ehdottomasti voimistelua, koska tämä on teidän selkärankanne, nämä ovat teidän nivelenne. Tarvitsette niitä varmasti. Kehittäkää notkeutta. Jalat asettimme hieman leveämmin. Nyt kallistukset oikean ja vasemman puolelle. Seuraamme aluksi jalkaterä, puoliväli, jalkaterä ja kevyt kaari taakse. Hallittu ilman kiputuntemuksia ja uudestaan. Vaihdetaan joka kerta puolta, taakse taivutus. Kallistumme, venytetään reiden takaosaa, selkää ja taivutus taakse ja toistamme vielä muutaman kerran.
pysähdymme. Samalla lailla nyt siirrymme alemmas lonkkanivel. Vaikka tämä näyttää vähän hassulta, teemme sitä, koska moni ongelma saa alkunsa juuri lonkkanivelissä. Pyöritys 5 yhteen suuntaan, 5 toiseen. Jos ei ole oikeassa asennossa, jos lihakset eivät toimi oikein, kaikki kuormitus siirtyy ylöspäin ja selkä alkaa kipuilla. Nyt tasapaino. Pyöritämme lonkkaniveltä. Jos tasapaino on hankala, voitte kevyesti tukeutua kädellä seinään ja pysähtyä hetkeksi. Yhteen suuntaan 5 toistoa ja toiseen suuntaan 5 toistoa. Vaihdamme puolta ja samaa teemme eri jalalla. Jos lonkassa kuuluu naksahdus, voitte tehdä pienemmällä amplitudilla tai pelkästään nostamalla jalka ylös. Meille on tärkeää lisätä nivelten liikkuvuutta. Siitä on hyötyä arjessa ja erityisesti jos harrastatte urheilua. Nyt jalat yhteen, teemme polvi nivelillä pyörivä liikkeitä varovasti hallinnassa välttääksemme vammoja. Seuraava liike on tällainen. Hallitusti. Pyöritysliikkeet 5 toistoa. 5 yhteen suuntaan, 5 toiseen. Ja niin, nyt samalla lailla heilautukset suorilla jaloilla eteenpäin, myös sen verran kuin venyvyys antaa myöten. 5 yhteen, 5 toiseen. Teen yleensä vähän enemmän, suunnilleen 10 toistoa. Jos tasapaino on hankala, ottakaa tukea tuolista kädellä. Tasapaino ja teemme sivuttaisia jalkojen heilautuksia. Jalka suorana. Vielä kerran, jos tasapaino on hankala, ottakaa tukea seinästä, tuolista tai muusta sopivasta, jotta tasapaino pysyisi. 5 yhteen, 5 toiseen suuntaan. Avataan lonkkaniveliä, venytetään sekä vahvistetaan reiden sisäpuolta. Jalat leveästi, siirrymme venytykseen. Jalat leveämmälle kuin hartiat ja sulavat liikkeet. Kädet hieman polve ylempänä, ei nojailla polviin ja liikutaan sulavasti. Ei nousta korkealle, vain liuutaan sivulta toiselle. Tuollainen ikään kuin puolispagaatti, venytämme sisäreisiä. Teimme muutaman toisto 50 ja siirrymme sivusuuntaan. Nyt keskitymme reiden takaosaan. Viemme polvea alas ja ojennamme etumainen jalka suoraksi. Virtaamme toiselle puolelle ja teemme kaikki sama, pehmeät ja sulavat liikkeet. Toistan, liikkeiden ei kuulu aiheuttaa kipua. Ajan myötä, jos tekee säännöllisesti, liikkuvuus paranee. Jalat suorina, jätämme jalat leveästi ja kurotetaan kyynärpäillä. Jousimaiset liikkeet teimme 50 kertaa ja nyt hyvin tärkeä liike selkärangalle, niin sanottu tuulimylly. Säilytämme lantion lähes paikoillaan ja kierrämme vartalolla yhteen ja toiseen suuntaan kääntymällä. Tehkää ehdottomasti pikkuisen enemmän. Tuodaan jalat yhteen ja venyttely, etureisi, tasapaino. Kuten sanottu, tarvittaessa voi tukeutua, jos on vaikeaa pysyä. Vedämme kantapää kohti pakaraa, polvea työnnämme hieman eteenpäin ja yhtä lailla. Tuodaan sama jalka eteen, varvas kohti itseään ja selkä suorana ja kerran vielä takareisi. Samalla lailla toista jalkaa. Kantapää kohti pakaraa, venytämme lantio, työnnämme hieman eteenpäin, tunnemme venytyksen etureidessä ja yhtä lailla tuodaan sama jalka eteen, varvas kohti itseä ja selkä suorana. Me venytämme takareisiä. Työnnämme hieman eteenpäin. Siispä nyt liike sulavasti alas loppuun asti ja käsien kanssa teemme notkon taaksepäin. Näinpä notkot ovat erittäin tärkeitä erityisesti meidän elämässämme, koska me kaikki kierrymme eteenpäin. Vielä kerran muistutan tehdä kaikki tämä kontrolloidusti, erityisesti he, joilla on ongelmia alaselän ja rintarangan alueella. Edistys tapahtuu vähitellen. Viimeinen harjoitus, joka täytyy tehdä, on rintarangan avaaminen, taipua kaarelle, nojata käsillä lonkka luuhun ja venyä vähän pidempään taaksepäin.
samalla lailla eteen taivutus. Kurutamme päällä sen verran kuin oma venyvyys antaa myöten. Harjoitelkaa ehdottomasti liikkuvuutta. Tämä on hyvin yksinkertaista. Tämä yksinkertainen kokonaisuus mahdollistaa teille säilyttämään sitä, ja tietysti jos teette pidempää ja enemmän toistoja, joustavuus kehittyy, joten venytelkää, olkaa terveitä, tehkää tämä joka päivä. Lopuksi voi vielä vähän hyppiä, rentouttaa koko kehoa, rennot hypyt ja pysähdymme. Näin kun aloitimme ja näin myös lopetamme, venytimme ylös. Venytimme eteen ja selän taakse, lukko, aukenimme rintarangalla. Teen tämän liikesarjan aina aamuisin, sitten vielä pikkuisen voimaliikkeitä kehon painolla, joten kehittäkää liikkuvuutta. Tämä on erittäin tärkeää, ehkä kaikista tärkein ominaisuus, jota meidän on välttämätöntä kehittää kehossamme. Kiitos paljon huomiosta, toivotaan menestystä hetkiä seuraaviin videoihin. Teidän kanssanne oli Trophy.